Sitten täytyisi polkaista vissiin tuohon isommalle tielle. Keritään laivaan. Pientä jotain värinää tuntui tuossa moottoritiellä. Tue Cruising Nightin toimintaa ostamalla kannatustuotteet verkkokaupastamme. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Se olisi tänään Caminon ensimmäinen ulkomaanreissu. Kyllä, siisti lähtee. Mihin mennään? Haapsalun American Beauty Car Showhun. Joo, katsotaan kuinka auto kestää. Vähän täytyy ottaa varapyörää ja varaosia ja muuta mukaan, mutta eiköhän se tässä video selviä kuin me käy. Ja nyt lähdetään laivalle. Jes, reissu alkaa. Let's go. Aamukahvi. Ei pääse nukahtaan matkalla. Se rupesi heti satamaan. Vissiin viikonloppuna pitäisi kuitenkin poutapäiviäkin olla. Turvatkin toimii vielä. Sitten täytyisi polkaista vissiin tuohon isommalle tielle. Keritään laivaan. Rekkakin tulee sopivasti. Nyt aletaan olemaan terminaalilla. Ainut vaihtoehto oli kiinni vielä tuo portti. Eikö sinne vielä pääse? Me ollaan aika ajoissa. Joo. Pientä jotain värinää tuntui tuossa moottoritiellä. Täytyy toivoa, ettei kehdy mitään isompaa teknistä murhetta tässä, mutta eiköhän se selkeä. Moi! Kiitos. Moi. Kollega laittoi meidät vahingossa väärälle kaistalle. Jaa. Hän laitat teitä hyllylle. Joo, ihan mielellä. Se ei siellä näe, mä laitan. Joo. Sehän oli ihan ystävällistä, ei tarvii ajaa tonne hyllylle. Niinpä. Tässäkin on vähän öljypohja matalalla, niin että jos joutuu ajaa joku ramppien ja muiden yli, niin voi tulla pohjakosketukseen. No niin, ainakin laivaan asti päästiin. Joo, auto parkkiin ja laivaan. Stadin Cruisingista tuttu tori. Vieläkin vähän kostea keli, mutta jospa se siitä vähän paranisi. Jospa tuolla Viron puolella olisi parempi. Joo, nyt olisi kiva löytää istumapaikat, jotain purtavaa, niin menisi vähän nopeammin tää matka. Kyllä. Aika täys oli kaikki, mutta Joo, katsotaan, jos löytyisi joku. tosi paljon porukkaa on näköjään lähtenyt liikkeelle. Kyllä. Ja muutama jenkkiautokin näkyy. Niin oli joo. Ai niin, mutta Riku ei oo mukana. Aletaan olemaan Tallinnassa, täytyisi löytää takaisin autolle. Täältähän se löytyy.
Se olisi Camino virallisesti ulkomailla. Ei ole ainakaan 27 vuoteen ollut. Johan se oli aikakin sitten. Joo. Keli lupaa nyt ainakin hyvää. Joo, täällä on ihan siisti keli verrattuna Helsinkiin. Sen verran pitää ääntä toi takapyörä tai joku, että pakko vähän tunkata, että tsekkaa, että onko se pyörän laakeri meidän tuurilla mennyt vai mitä ihmettä. Mennään kattoo. Meillä on onneksi entäs pukki ja tunkki mukana, niin katsotaan mitä tuo pyörä sanoo. Olisi tietysti voinut olla ihan kiva, ettei olisi tarvinnut tälleen lomalla remontoida, mutta tällaista motorsportti tuppaa olemaan. Jospa ei nyt mikään iso vika olisi. Niin. Ja mä tos kattelin jo, että täällä on US-partsi, että jos sieltä löytyisi Niinpä. jotakin osia. Ai. Tää kyllä nyt yhtään väliältä tunnu. Onneksi löytyi tämmönen hyvä puhdas asfaltti, niin me ledi ihan pilalle. Itse asiassa vika taitaa olla silpualla ja sieltä on vuotanut jo joko jarrunestettä tai sitten öljyä. Se on ihan toi vanne öljyssä. Oho. Katsotaan, mä tuun sieltä. Ei muuten eilen ollut öljyssä, kun mä käytin tän kotona nosturilla ja katoin kaikki tonne alustaan, niin ei ollut mitään. Mitkä on mahdollisuudet tähän? Niin. Näinköhän täällä muuten on Mikähän siellä sit vuotaa. pyörän laakeri täältä puolelta mennyt. Joo. Joo, tää on väli. Noniin. Täytyy Olis ottaa meillä- toi rengas pois ja avataan vielä toi. Oliks meillä varalaakeri vai pitikö se Ei oo laakeri. Se pitää katsoa, jos se löytyisi täältä Tallinnasta jostain. Ja sit missä se vaihdetaan, niin se on Niin. toinen juttu. Onneksi on vasta torstai ja tapahtuma alkaa vasta huomenna. Että... Kannatti lähteä ajoissa. Niin, ehkä me vähän ajateltiin, että me voidaan tää ilta chillata ja vähän katsella maisemia, mutta Tehdään muutakin kuin rempata autoa. niin. Ei auta mikä. Mä vähän haaveilin siitä rummun uimapaikasta, mutta Se on mentävä yöuinnille. Tää on joku laittanut pulttipyssyllä kiinni. kuka lie. Lähti. Noniin. Ja löytyi tällainen fiksus autoliike täältä, mihin ajettiin parkkiin. Mä luulen, että niille ei kyllä ehkä jenkkiauto-osia ole, mutta kyllä sitä ainakin peräöljyä tarvii. Ja... Voin sit käydä kysymässä. Niin. Jaha, sitten. Ei se ihan terve ole. Ja tää taitaa öljyä olla. Saada tää rumpu jotenkin pois. Pieni söpö. Kiinni on. Ei se liiku mihinkään. Se on jotain irrotusöljyä tuohon. Isompi vasara. Taitaa olla parempi käydä katsoa tuon putiikista nyt. Käydään kattoo. Ei auta.
Ei ota mikä. Kysytään samalla löytyykö niitä sit laakeri. Joo. Tai osaisiko ne kertoa, että mistä löytyy? Joo. No, mikä fiilis? Ihan hyvä. Joo. Lomalla vaikka auto vähän hajoileekin. Niin, se on totta. Ja hyvä keli. Niin no. Katsotaan löytyykö täältä mitään. Kyllä tää jotenkin selviää. Täällähän meillä on ihan suomen kielellä. Tässä on ainakin tollanen irrotusöljy. Otetaan tää matka ainakin. Joo. Sitten jos löydetään vielä se iso vasara. Älä tee väkisin ota isompi vasara, niinhän ne sanoo. Mutta testaa R-rumpua kai vittis hajottaa. Tossa olisi ihan tommosia moukareita, että kokeillaan sellaisen. No ei vielä. Mä voin tulla hakea sen sit kohta. Joo. Tällä voisi piestää. Noniin. Olisikohan tässä vielä joku vääntörautakin, sekin voisi olla ihan. Ja tietysti jos me se laakeri vaihdetaan, niin me tarvittaisiin siihen toi ulosvetäjä. Liukuvasara tai sitten tehdä itse joku systeemi. Tollaisia työkaluja löytyy. Kysytään nyt se laakeri vielä tuolta tiskiltä, mitä ne sanoopi. No ei niillä ollut semmoista, olisi saanut tilattua kyllä huomiseksi, mutta Se on vähän myöhäistä huomenna. se on joo. Täytyy käydä US-paratsilla. Siellä pitäisi olla. Naamakin on ihan musta. Sen verran jos saatais rumpua auki, että näkis tarviiko ne jotain muuta. Ja jos se tarvitsee sen laakerin, niin käydään US-paratsilla ja sitten ketitään joku itse huoltohalli tai joku tällainen. Näinpä. Irrotusöljyä. Se on oikein tiputtanut tuohon maahan jo. Ai niin, öljyähän meidän piti ostaa. Mistä ostaa? Se täytyy hakea. Hyvä. Jotenkin toi keski on juntannut niin kovaa kiinni, että ei tapahdu mitään. Se on tosta keskiöstä jotenkin jumiutunut. Sehän lähtee kyllä vetoakselin mukana kokonaan ulos siinä vaiheessa, kun me avataan tuolta toi banjokoppa ja näin, mutta ois vaan nyt nähnyt sen ensin, että onko siellä muuta kuin se laakeri. Täytyy varmaan tässä kohti nyt luottaa siihen, että se on se pelkkä laakeri. Ja haetaan laakeri, öljyä ja etsitään se huoltopaikka. Joo. No, jarrukengät on vähän öljyssä, mutta pestään ne parhaan mukaan. Bracklania meillä on tossa mukana. Eiköhän se sillä mene. Pyörä takaisin kiinni. Täällä on tosiaan, kato, ihan öljyssä. Tää ei eilen ollut vielä. Eilen kävin läpi tuota alustasta kaikki kattelin. Ei ollut tipan tippaa öljyä. Tää on nyt näitä, että joku väittää, että tää on niinku lavastettu juttu. Voi vakuuttaa. Niin paljon ei innosta tää homma. Tää tien päällä, että tää on lavastettu homma. No nyt on öljyykin ja lähdetään käymään US-partsissa hakee se laakeri. Sait sä sen hallin varattua? Joo, Facebookin kautta piti laittaa joku requesti, mutta niin katsotaan vastaako se siihen. Sitten siihen tuli vaan puolen tunnin aika, niin tarvitsisi vähän enemmän. Katsotaan, jos sen kanssa voit chatata, niin yritetään saada vaikka 2 tunnin aika. Niinpä. Joo, nyt ollaan US-partsilla, käydään katsoa. Olipa ystävällinen palvelu. Jes, hurraa, löytyi laakeri ja sanoi, että voi vaihtaa tässä parkkipaikalla sen ja heillä on työkaluja, mitä voi lainata, jos tarvii. Niin ei muuta kuin ruvetaan vaihtaa. Hyvä homma. Ei siinä sitten muuta kuin öljyt pois, renkaat pois, akselit pois.
Pikkuhomma. Pikkuhomma ainut on se, että se vanha laakerin saa pois, niin siinä voi olla vähän hommaa. Tässä olla ehkä joku rautaputki, minkä pujottaa toiselle puolelle vasten sit laakeria ja sitten lyö siihen, niin sen saa pois. Mietitään sitä sitten, kun päästään sinne asti. Tämähän on siis paras tapa viettää loma. Kyllä, ehdottomasti. Jotenkin mä osasin vähän odottaa jotain tällaista. Mitä? Eikö nämä ole luotettavia nämä meidän vehkeet? On. Eikö tää vähän kuulu tähän lajiin? Tavallaan. Sulla ei ole nyt mitään ruokaa, kun oli nälkä. Mä söin yhden keksin No niin, ja persikan, joka oli raaka. se on luksusta. Tää jos ja kun saadaan kuntoon, niin käydään kyllä syömässä. Joo. Täällä olisi vegaaniravintola. Olisiko se kova? Ois se. No se kyllä kumma, vaikka nätisti koittaa ajaa, niin silti hajoaa laitteet. Niin. Taisi tulla tästä videosta vähän pidempi. Toki jos tätä ei kuntoon saada, niin sitten tulee lyhyempi. Katsotaan päästäänkö Haapsaluun asti ikinä. Sitten vuokrataan joku moposkootteri ja vedetään siihen. Ja varmaan toi laittaa tonne, kun ei toista pukkia, ettei tipu päälle. Ihan hyvä idea. Se tästä puuttuisikin. Niin. Ihan normaali ääni. Vähän pelottaa nyt katsoa tätä vierestä. Onneksi otin tän iso hylsysarjan mukaan. Mä vielä mietin, että otanko vaikka enkä. Niinpä. Ja vähän paperia. Täällä on kyllä tosi puhtaat asfaltit täällä Virossa. Onko sade putsannut? Niin se voi olla. Moneen asti toi oli auki toi. Jos katsoo oikein, niin 5. No meillähän Kello. tässä aikaa vielä sitten. Kello on 3. Joo. Mä en ole varma katoinko mä oikein. Sitten kokeillaan saada koppa pois niin, ettei öljyä tulisi ihan joka paikka. Tällä öljyllä ei ihan kauheasti ole edes ajettu. Siitä ei ole meinaa kauaa, kun tää edellisen kerran hajosi tää perä. Pitäisikö jotain ehkä tehdä? Joo, jos jollain on tarjota halpaa 8.8 Fordin perää esimerkiksi tai 9 tuumasta, niin Siitä joku sponsoroima. laittakaa viestiä tulemaan. Tuulee, pistää pieni paussi. No niin. Siellä olisi sellainen. Tässä on noin C-klipsit sieltä pois. Onneksi ei ole mikään madallettu pemari toi harrasteauto. Totta. Toi pitäisi saada auki. Saadaan ristitappi pois. Sitä en tiedä yhtään minkälaisia kiintoa vai ei mulla on mukana. Jakari on ainakin. Lähti. Yes. Sitten tässä on vielä se jännitys, että onko tää mennyt poikki. Tää mikä pitää tuon ristitapin, tää pultti on monesti semmonen, että jos se vähänkin saa itteensä osumaan, niin se menee poikki ja sit sitä ei saa oikein millään pois tuolta pohjalta. Tää on sellainen tosi pitkänmallinen pultti. Toivotaan, että ei tarvi alkaa kaivamaan sitä. Niinpä. Taitaa olla ehjä. Voiko olla niin hyvä tuuri? Joo. Se on ehjä. Yes. Vaan saadaan se
jossain pois. Ei se vaan. No nyt. Toivoa on. Tadaa! Tappi on ihan ehjä. Taas toi tonne, et se ei mene mihinkään väliin. Sitten pitäisi saada vielä ne C-klipsit sieltä. Ensin noin lukkopalikat. Tähän tuli tosiaan tää minispuuli laitettua. Eli 100% lukko. Kunnes se hajoaa ja sitten ei ole lukko enää ollenkaan. Joo. No se ehkä vähän tullut. Noniin. Hei, nyt lähti. Ihan mahtavaa. Yes. Huhhuh. No tässä on jo varttia sitä tauttukin. Nonni. Siellä on vähän öljyä. No nyt saadaan C-klippi pois ja otetaan vetari pois. Kyllä on laakeri morjens. Tällä ei oltaisi päästy kyllä kovin pitkälle. Onneksi huomasit. No joo, kyllä se sen verran rupesi täristää jo tässä kun laivasta tultiin. Että jotakin on. Mutta se kuulosti ensin tosiaan, että se tulee tuolta toiselta puolelta. Toivotaan, että siinä on sen verran ehjää nyt tuossa vetoakselissa, että tuolla siirtolaakerilla, niin se vielä pelittää tämän reissun verran. Niinpä. Kotonahan mulla on yksi ehjä vetari. Testissä olisi ollut hyvä olla mukana, mutta ehkä nyt ihan koko auto ei voi ottaa varaa sinne mukana. Saataisiin tää nyt vaan purettua. Tässä kohta Rebelverksi kalpenee kenttäremonttien kanssa. Lähtihän se, kun sai oikeaan asentoon ja lainaa tuolta vähän isomman vasaran, niin siellä on varmaan niin huonosti noin rullat ja rutussa, että se ei halunnut mennä pohjaan toi vetoakseli. Kokeillaan täällä toisella vetarilla työntää. Vähän matkaa saatiin sillä. Ja tuli tää laakeri näköjään mukana. Tää on kyllä mennyt todella huonoksi tää vetoakselikin. Näköhän tässä siirtosarjat enää auttaa mitään. Tää on todella huono. Hyvä puoli tässä on se, että ei tarvitse tuota laakeria irrottaa tuolta panjoputkesta, mutta se pitäisi saada tosta pois ja toivoo, että tuolla no siellä on kyllä ehjää sen verran, että se voisi ehkä tuo siirtolaakeri just toimia, jos tän saisi vaan rälläkällä poikki. Ei ollut rälläkkää, mutta toisiksi paras eli viila. Täytyy yrittää viilata tää kynnys pois, että saadaan toi laakeri sieltä puolelle. Tämähän on tietysti aika kovaa, että kuinka meidän käy ne. Tässä voi hetki mennä. Kyllä siitä nyt lähtee, mutta luulen, että tietää viilanneensa tämän homman jälkeen. Joo, tällä vetarilla ei ehkä täyskaasulähtöjä kannata enää hirveästi ottaa. Ellei ole radiomastot näy niin sanotusti. Se tässä on positiivista.
Tai ainakaan vielä saada vettä kaatamaan. Niinpä. Kiva kesäpäivä, mutta ei se tietysti voinut siellä rummun uimalassakin viettää. Niin. Ne on yliarvostettuja noin tuommoiset turistikohteet. Niin jo, maksaakin. Niin. Tää ei onneksi maksa. Tää ei onneksi maksanut mitään. No niin, 1/10 viilattu. Sitten on vielä Yes. toinen tuolla alla. Onks tää nyt sitä parisuhdeaikaa? Niin. Ollaan ainakin samassa paikassa. Niin. Jokohan siitä olisi sen verran pois tuota reunusta, että saisi tämän laakerin pois. Tää itse laakerihan ei ole edes kulunut ihan kauheasti, vaan tää vetari on niinku... Haha! Noniin. Joo, tämähän on ihan fresh vielä. Vetoakseli on vähän kaput. Nyt pitää viilata toi vielä pois ja toivotaan, että se siirtolaakeri niin tulee tolle alueelle. Että se kestäisi vielä tän about 500 kilsaa. Niin mulla on kotona ehjä vetari heittää siihen. Ei muuta kuin jatketaan viilaamista. Pikku putsit siihen ja katsotaan miten toi uusi laakeri tykkää mennä paikalle. Sehän mua siinä vähän jännittää, kun se on ulompana, että meneekö tää vetari nyt sit sen jälkeen tarpeeksi syvälle, että me saadaan se C-klippi sinne paikalleen, mutta se selviää kohta. Joo, siellä on vaseliinit valmiina ja tiivistykset ja kaikki. Mutta putsataan vielä toi alkupääkin, niin ei laiteta saman tien likaa sinne uuteen laakeriin. Vaikka meillä laboratorio tasoiset tilat täällä onkin käytössä. Nyt se on siinä kohti, missä se vanha oli. Vähän se on niin kuin nahkea vielä pyöriin, mutta viilataan pikkasen ja sitten laitetaan se paikalle. Jonkun verran se on tänne tätä vetoakselia jauhanut muruiksi, mutta tuolla öljyssä se ei ollut mennyt tonne öljyn sekaan kuitenkaan. Se oli ihan puhasta, kun se tuli tuolla. Toki sielläkin voi olla pohjalla jotain, kun ei sieltä kaikki tule kerralla, mutta... Oli sen kuulon ääni, että se olisi pohjassa. Sitten vaan keppi sisään ja kovaa jo. Joo, ei tää tosiaan enää ihan priimus ole, mutta jos se tän reissun meillä palvelee, niin se on ihan hyvä. Joo, täytyy laittaa tonne perään toi vastakappale. Ei mennyt lähellekään tarpeeksi pitkälle tuo vetoakseli. Kuinka on meidän käytön siirtolaakerin kanssa, että onnistuuko tää laisinkaan. Se mikä me voidaan tehdä, niin me voidaan ottaa tosta toi siirtolaakerista se pölystefa pois, niin sit siinä on vielä mahdollisuus mennä vähän pidemmälle. Toki silloin sit ne rasvat voi tulla sieltä ulos, mutta mä luulen kun katsoo noita jarrukenkiä, niin sille ei ehkä ole hirveätä merkitystä. Kuitenkin öljy pysyy tällä puolella, kun siellä on toinen stefa tuolla. Joo, sellainen me joudutaan varmaan vielä tekemään.
Laitetaan tää. No, nyt se pystyy mennä ton verran syvemmälle, kun se ottaa tonne muuten kiinni. Niin se on meidän toivo, että me saadaan tää paikalleen. Ja tosiaan toi vaseliini pääsee tuolta nyt sitten pois, mutta mä uskon, että siellä sen verran rasvaa on tää, se riittää tälle reissulle. Niin ei me muutakaan voida. Se on siellä. Meni. Yes. Halleluja. Ei jäädä tänne. Ei jäädä. Vissi on ihan kiehuva. Itellä on vähän sama olo. Vähän porottaa tähän parkkikselle. Ei vihlo hampaat kuin juo. Jokohan me kohta päästä syömään. Tässä on mennyt nyt semmonen 2,5 tuntia. No vetari on nyt paikalla, ei kuvattu, kun joudut vähän moukaroimaan auttamaan tossa. Joo. Mutta vetari on siellä, uusi laakeri on siellä. Nyt laitetaan toi minispuuli takaisin, ristitappi. Sitten silikonit väliin, koppa kiinni, öljyt sisään ja heti vedetään 5 donitsia tässä, katsotaan kestääkö kummelpaa. No ei ehkä. Ehkä ei oteta riskiä. Ei. Joo, ei muuta kuin kasa. Yes. Siellä olisi lelut sisällä, täytyy putsaa vähän tätä vanhaa silikoonia pois. Sitten laitetaan uutta tilalle ja ruuvit kiinni ja öljyt sisään. Hyvä, että tuli tää sentäs mukaan. Niinpä. Ja hyvä, että se ei ole kovettunut. Joo, perinteisesti. Ei laiteta kaikkia, niin saadaan vielä korjata jotain muutakin. Sitten koppa kiinni. Kato, yhtään pulttiakaan ei ollut hävinnyt. Jäikö ylimääräisiä? Ei kun yksi puuttuu. Oi, on se totta. Ei jäänyt ylimääräisiäkään. No ei näet. Kamino ei tykännyt ulkomaista. Ei tykännyt. Heti rupesi vihottelemaan, kun astuttiin vieraalle maaperälle. Niin. No ei tässä voi syyttää kuin itseään, kun tästä pienestä 10-pulttisesta yrittää ajaa Turbo L:ssä tehoja läpi, niin se ei oikein ole siihen enää riittävä. Tällainen letkunpätkä oli mukana. Suppilo oli fiksukselta, niin saadaan öljyt. Katsotaan kauan tässä menee. Ei toi onneksi ihan hirveän pieni ole toi letku. Joo, ei tätä varmaan kannata kokonaan kuvata. Tää on vähän kuin maalin kuivumista katsoa. Hyvää kontenttia. Joo. Tulppa olisi kiinni. Sitten tiskataan ne jarrut niin hyvin kuin ne nyt pystyy ja rumpuja laitetaan paikalle. Hyviähän näistä ei oikein saa enää tekemälläkään, mutta onneksi toi minispuuli tasaa silleen, että kyllä molempi puoli jarruttaa kyllä saman verran. Se on siellä sitten toinen puoli. Otettiin vielä rummut irti ja katsottiin, että miten se heittääkö toi, mutta ihan hyvin se pyörii. Ei näytä mitenkään paha. Mites toinen puoli? Ei sekään nyt kauhean pahalta näy. Pukit pois ja auto alas ja päästään testaamaan. Pikku homma ei mennyt edes kauan.
Laiva oli satamassa 1:15 ja kello on nyt 6. Se on suhteellista. No niin, kaikki romut kyytiin ja lähdetään testaamaan. Yes. Katsotaan miten se toimii. Eikä jää mitään jälkeen. Ei tainnut jäädä mitään. Iso kiitos Tallinna US Partsille, ei oltais saatu kyllä ajaa ilman sitä. Ei jäänyt edes paha sotku, siivottiin niin hyvin kuin pystyttiin. Sitten lähdetään vasemmalle. Ei muuten täristä enää. Mäkin huomaan sen. Menee ihan kuin sukkasilla. Juu. Mä en huomannut sitä silloin ennen tämän remonttia, mutta nyt se huomaa. Joo, menee ihan smoothisti, ei täristä yhtään. Joo. Yes. Kestää vaan nyt sit kotiin asti, niin ei tässä mitään. Niinpä. Läpy. Kai se täytyy välillä tankatakin. On se vähän halvempaa kuin Suomi. Vähän evästä kaupasta. Joo, nyt on aika hakea jotain ennen kuin kauppa menee kiinni. Että majapaikasta jo soitettiin äsken, että missä me ollaan, mutta... Joo, mä sanoin sille, että oli vähän autohuolia. Semmosia eväitä, jos noilla tappais vähän nälkää. Ei yhtään hassumpi mesta. Meillä on tuolla pieni leikkimökki, missä nukut. Jees, vihdoin murkina. Jep, löytyi tämmöstä gluteenitonta ja vegaanista hummusta. Joo. Vaikuttaa hyvältä. Ihan sikahyvän tuoksusta. Yeah. Ja tuttu tuote. En kuollut nälkään, ajattelin, että ei saa kaupasta mitään. Joo, mä sain kans vähän jotain. Ja nyt syödään ja sitten hukkuu. Perinteisesti taas niin, että syödään vasta tälleen iltamyöhään. Nyt ei ollut kyllä meidän matkustusinnosta kyse. No ei. Mielellään olisi vaan aikaisemmin päässyt lepäämään, mutta päästiin lepäämään kuitenkin. Niin, Norjan reissuilla aina meni niin, että työtä myöten ajettiin ja sitten vasta syötiin päiväruoka. Jep. The next day. Yö olisi nukuttu aika hyvin. Yllättävän hyvin. Joo, aletaan lähteä tonne Haapsaluun päin kattelee. Ohjelmahan alkaa vasta illalla, mutta mä veikkaan, että siellä on jo porukkaa paikalla. Voisin kuvitella kanssa. Varmasti on jo Mitähän me... käynnissä. Joo. Sehän lähti. Jos tänään olisi vähän helpompi päivä ton auton korjaamisen suhteen. Mielellään ei tarvi ollenkaan. Toivotaan todella. Lähdetään ajelemaan. Linnassa ollaan, tai siis pihalla. Joo, tosi kiva olla täällä. Suomalaiset on ajoissa. Täällä on muutama muukin ja parkkipaikalla. Veikkaan, että kohta tänne ei pääse enää parkkiin. Se voi olla. Lähdetään nyt vähän kävelemään ja katselemaan mitä täällä on. Ja illemmallahan se ohjelma alkaa sit vasta. Täällähän tuoksuu etanoli. No niin. Eikä joudu tällä kertaa kuskista. Aivan. Hugo. Ootte käynyt monta kertaa täällä? Ollaan aika. Joo. Varmaan
Kyllä varmaan 10. En mä tiedä. Joo. Mun mielestä meillä ei ole monta vuotta jäänyt välistä koko niin kuin siinä Siinä on alkuun, että mä käyn ainakaan täällä alkuun. Joo. En osaa sanoa. Kyllä toistakymmentä vuotta varmasti. Joo, me ollaan nyt ekaa kertaa, kun Okei. aina Lahti Cruisin pitänyt järjestää Joo. ja se on samana. Joo. Okei, onko se nytkin? No on se nytkin okei, siellä, joo. joo. Enää en kyllä järjestä sitä. Joo. Joo, jännä nähdä, varmaan tulee paljon porukkaa. No luulis näin. Kyllä niin kuin pitäisi olla tulossa. Kyllä aika moni on lähes, vaikka tietysti on kaikkea muutakin just. Niin. Joo. Lähtien Lahti Cruisingista ja Ruotsissa on paljon väkeä. Se on se Street Weekin kanssa Niin, kuitenkin niin päällekkäin. Mekin oltiin siellä alkuviikko ja keskiviikko tultiin vekeä. Joo. Sitten pikku kalusta parsiminen ja tän. Joo. Mennät sä ajaa sit Drag Race? Joo. Okei. Se on vissiin semmoinen, että siihen pitää etukäteen ilmoittaa. No, varmaan tosta tiskillä pystyy ilmoittamaan. Niin just. Mutta en ole ihan varma miten se, mutta kysyy voi. Ja siellähän on perinteisesti ollut vain yksi luokka, missä ajetaan 11 vuotta. Niin just, joo. Ja sen takia me otettiin tää auto. Joo. Tää voisi olla lähimpään sitten. Niin. Joo. Niin, katsotaan mitä sitten menee sitten. Mulla on semmoinen kuva, että tänä vuonna siellä on myös niin sanottu outlaw-luokka, missä Joo. on sitten ajat täysin. On se aikaisemminkin ollut, mutta se on ollut vaan omaksi huvikseen, että siinä ei ole ollut mitään palkintoja. Niin. Mutta tänä vuonna mun käsitys on se, että siinäkin on palkinto. Joo. Toivotaan, että on hyvä sää. Joo. No se on mitä on. Kyllä tällainen, ainakin on nyt lämmintä, ettei tarvitse palella niin kuin alkuun. Niinpä, kyllä. Kyllä makeet puitteet järjestää tällainen cruisi. No on kyllä, täällä on tosi hienoja taloja ja hienon näköisiä ravintoloita. Joo, sit tuolla oli vaan, että pelkästään Amerikan autoille tää alue. Joo, se on oikein. Siinä on lavamalli uakkeri. Tulihan se ruoka-aikakin sieltä. Kyllä, mäkin sain jotain ruokaa. Hyvältä näyttää. Tän linnan takana on tällainen leirintäalue, mihin voi myös varata paikan. Aika paljon näkyy lahtelaista porukkaa olevan täällä. Voi olla aika kova meininki illalla. No, näytti jo vähän olevan tuossa osalla kova meininki päällä. Linna-alue on nyt virallisesti auki ja kaikki esi-ilmoittautuneet autot on ilmeisesti ajanut tänne sisälle, niin käydäänkö kattoo minkälaisia autoja täällä on? Käydään kattoo, innolla odotan. Siellä on joku takakontissa. Joo. Siellä on hydrauli. Tää on hieno. Joo, tää oli muistaakseni Tampereen näyttelyssä taas. Okei. Löytyy meidän videolta. Pieni pätkä. Tämmönen matkailuauto, niin kyllä kelpaisi. Siitä sais tatuoinninkin. Eikä soteta. Mitäs me otetaan? En minä tiedä. Onko parempi tuo Hennin tatuointi? Se voisi olla ehkä. Näitä ihailin tossa kun ne ajeli Niin tuolla joo, tuossa parkkipaikalla. parkiksella. Niin. Siinä on joku nähnyt paljon vaivaa. Oh. Voisi tässä niinku ajaa radio-ohjattavilla tällaista rataa ilmeisesti. Joo, tuollahan ne onkin ne. Joo, aika hieno radan joku pykännyt siihen. Kyllä. Tähän ajelikin tuolla kaupungilla, oli aika hyvät soundit. Joo. Mä en nähnyt sitä. Joo.
hyvän kokoista rengasta alkaa olla jo tässä vehkeessä. Kyllä. Sunnuntaina nyt varmaan pääsee näkemään sit siellä kiihdytys. Kunhan kelit suosii, niin saadaan Niin. järjestettyä kisat. Kyllä aika upeat takarenkaat. Joo. Pitäisikö sun duettiin laittaa kans vähän isommat takapyörät? Olisi aika kova. Mä oon kyllä täällä kattonut nyt noita Mustangeja, että olisi aika kova semmonen. Aha, Fordistiksi. Niin. Joo, onhan ne hienoja. Ne on ihan sikahienoja. Poliisiauto on laitettu vähän uudempaa tekniikkaa. Ja, Semmonen tuli siellä. maistetaan. Aika paljon parempi kuin joku marketin mojitto. Onko? Joo. Ihan sika hyvä. Maista. Joo, aika hyvä. Oh, On taas aika hieno vehje. Taitaa olla ihan ällässä tuolla kuvun alla piilossa. On saatu kyllä aika niinku cleanin näköiseksi. No Ei oo on sellainen saatu. johtoviidakko. Joo. 5.3 L:ssä, eli varmaan sama kuin Caminossakin LM7. Siinä on Rikulle mallia. Taidettiin tätä katsoa silloin American Car Showssa vuosi sitten. Siinä ja maalissa vähän hilettä. oh, aika hienosti kimmeltää auringossa. Joo. 4-8 vuoden. Joo. Tässä on kans vähän erikoisempi maala. Mites tommoset hot rodit innostaa? Kyllä mä tykkään. En itelle ostais, mutta on niin sama juttuunsa. Nyt lähtee pehmikset. Heti kun mä löydän rahaa. Pehmissähän on vaan lusikka sokerilla. Kyllä. Tuossa lavallahan on ilmeisesti 3 esiintyjää tänään. Täytyy ne varmaan tuossa katsella, mutta ei voida oikein näyttää, kun menee tekijänoikeudet ja kaikki sitten YouTubeen sekaisin. Niin... Niinpä. Harmi juttu, mutta ymmärtäähän sen. Niin. Täällä bändit vielä soittaa, mutta me lähdetään vähän tästä ajelemaan, etsii iltapalaa ja varmaan sitten vähitellen majoitukseen. Kyllä. Alkaa olla päivä jo täysin. Pitkä päivä. Huomennahan täällä hommat jatkuu. Kyllä. The next day. Lenkin jälkeen lähdetään taas Haapsaluun. Hyvin jakso 5,5 kilsaa hölpytellä. Joo. Vaihetta silmään menoksi. No mutta jännä. Tää Virossa niin tällainen ihan pikkutie, niin tässä saisi vetää 90. Tai just silleen, että pitää ihan piantareille mennä, jos tulee auto vastaan. Suomessa tää olisi 60 ehkä. Niin, jos sitäkään. Niin. Mutta kiva ajaa, kun auto toimii eikä täristä yhtään. Kello on nyt 12:30. Puolen tunnin päästä. Aukee portit, joo. No, täällä on tosiaan oikein rajattu tää alue, että pelkästään USA-autot pääsee tonne linnan lähistölle. Täällä on oikein ohjaaja, joka valikoi auto. Aika lämmin on, vaikka se vähän lupas säätiedotuksessa, että saattaa tänään sataa, mutta... Ja ei aamulla vähän hirveästi itse asiassa näy- sateelikin, mutta Niin, ihan pikkasen joo, mutta täällä on kyllä nyt ihan suorastaan kuuma taas. on. Sillä se lähtee millä on tullutkin. Portit aukesi ja ollaan taas täällä linnan pihalla. 13.30 pitäisi alkaa tosiaan se joku autoarvostelu tai mikä Car Talk se nyt onkaan. Niin
Ja nad said toota neid Konsepti tsiviilversioone. toimii näköjään silleen, että pari kaveria kiertelee noita autoja ja höpöttää niistä, mutta ne puhuu Viroa. Viroa, Etelä-Helsinkiä. Väga Niin põhiline... ei ehkä saada siitä se auto kauheasti on selvää. imelihtne. Ei ihan hirveästi kyllä. On Harmi 4 juttu. vetutovu, Joo, katsotaan mitä tää seuraavaksi rida 4 mootor. Moro! Aika kuvaa. Mä kuvaan aina. Mites meni? Me tultiin puolityön tänne vasta. No niin, tehtiin saman tien leirisyyskyyn ja kaveri tosta liputtiin ihan kiinni. Joo. Tultiin siinä iltalaivalla vasta myöhään. Joo. Mitähän on? Sitten meilläkin aamu 8 toi istuminen tuossa leirissä ja ajoittiin tuolla. Sai Uskali ja Erosenkin samaan autoon, kato, niin juotiin aika mukavaa sit siinä. Täällä oli varmaan tosiaan aamuun asti meininkiä. Joo, aamuun asti meininkiä. Me ollaan ihan selttalinjalla täällä. Joo. Voi hyvä. Mitäs te teitte vähän persäremppaa tuossa matkolla? Ja... Joo, hiukan joo. Joo, mä katselin Facebookista, että on ollut jättä jumppa. Miten sä huomasit sen? No se rupesi jyristää Se vai rupesi jyristää vitusti. Eli tavallaan melkein hirtti kiinni sit jo. Se teki ihan hirveen uran kato sinne. Joo. Vetariin. Joo. Se löysi hyllyslaakeri. Ja... Siinä oli Uudespartsin siirtolaakeri. Joo. Täytyy nostaa hattua hei oikein. Joo, eikä tästä huomuteta heti. Ei niin, ja tänne asti kun on päässyt, niin nyt on vaihtoehtoja. No niin, Nyt on löydänä kotiin ja korjaa kotona ja meinaa viikonloppuna toisti. Niinpä. Joo. Vielä pakkoon. Ja mitäs sitten se aikataulu, että kun tänne pääsi siihen mitään laivajuttua, niin nyt on sama sitten, koska 4 tuntia myöhemmin. Niin no. Hyvä suoritus täytyy myöntää. Joo, saatiin hyvää kontenttia videossa. Joo. Miten se lähti takaperälaakeri vanha irti? Ja kato, kun se teki sen uran, mä löin sen toisella vetoakselin ulos, se tuli se laakeri mukaan. Niin Tavallaan niinku helpotti. Joo. Ja mä mietin, että millä mä saan sen pois. Se meni suus meni paikalla. No se meni ihan pasaralla raakana vaan. Joo. Ja on se siinä Uudespartissa ollut joku pakasti, että nyt vetari sinne vähän aikaa. Joo. Mä mietin tätä niin kuin itsekseni, että minä olin saanut tuolla parkkipaikalla laakerivaihdon tehtyä sen. Joo. Terve. Terve. Sulla on tällainen hieno Chevy-pikappi. Joo, aina haaveillut tällaisesta vanhasta autosta vähän tuoreemmalla tekniikalla, mikä toimii käyttöautona, ja se on nyt 1,5 vuotta hoitanut mun päivittäisen autovirkaa. Okei. Kesää, talvia. Joo, siellä on siis joku tuoreempi moottori. Siellä on 03 Silveradosta Vortec 5.3. Joo, eli LM7. Joo, kyllä vain. Ihan sellainen vakiopeli toimii, ja 700 laatikko ja GM:n 8,5 perä. Joo. Niin sehän on hyvä paketti. Toimii, joo. Ihan ok. Alustan on entinen omistaja tehnyt, että se on niin kuin runkoon puhallettu, maalattu, laitettu. Ja tehostetut jarrut, tehostetut ohjaukset, niin silloin ihan helppo ajella. Joo. Onko tää kuinka pitkään ollut sit Suomessa, tiedätkö? Olisikohan joku 5 vuotta, mä veikkaan. Joo. Se on nyt mulla ollut toissa pääsiäisestä asti. Olisiko se 2-3 vuotta ollut sillä kaverilla, mutta tietysti se nyt varmaan vuodenpäivät sitä on rakennellut. Joo. Onko tää kuosi niinku Suomessa tehty vai? Aika lailla joo, että se on Texasista tullut. Täällä on muutama luorireikäkin siellä täällä. No niin, se on ollut johonkin farmilla. Ja ovet oli ollut niin huonot, että se on ne kattellut jostakin vähän paremmat. Toki on nekin tästä asti tehty uusiksi. Mutta joo, pääasiassa tällainen kuosi Jenkistä, ja sitten se on sitä vähän patinoinut jollakin ja mun mielestä onnistunut ihan hyvin. En mä tiedä millä se on näitä penslannut, mutta joo, on kyllä ihan... itse en osaisin, mutta näyttää ihan siltä, että voisi olla ihan aitoa patinaa. Ja suurin osa toki onkin. Se kiinnitti jo huomioon, että se ei ole niinku tekemällä tehnyt. No se ei ole, että jos hommas tuollaisen esimerkiksi käyttöautoksi, niin eihän sitä malttaisi käyttää. Niin, joo, se on kyllä. Tästä ei haittaa, vaikka vähän mettäteitä risut hinkkaa kylkeen, niin kyllä. Ei haittaa mitään. Ja hauska käyttöauto ja kääntää päitä ja peukkua ympäri vuoden, varsinkin talvella, kun räntäsateesta päästään. Niin. Kaikki katsoo, että mikäs hullu sieltä nyt tullut. Joo. Okei, kiitos. Joo, ei mitään. Joo, hauskaa viikonloppua. Samoin. Selkeästi on tosiaan enemmän porukkaa kuin eilen. Kyllä. Kadut on täynnä porukkaa ja autoja tulee ihan katkeamatta koko ajan lisää.
Olisiko tommonen hieno? Onhan se omanlaisensa. Poliittinen vastaus. Joo. Täällä on ensimmäinen lada, mikä on nähty koko reissu. Totta. Ei ole kyllä tullut aikaisemmin täällä Ruotsista vastaan. vissiin, kun S on kilvi. No mites tällainen? Olisiko hieno? Käydään katsoa tarkemmin. Auburn, niin se on niin kuin mä muistelinkin. Tää on kai ihan tehtaalta mekaanisesti ahdettu. No, jos tämmöisistä lampuista tykkään ihan hirveästi. Blues Brothers mobiili, niillä on oikein noin puvutkin päällä kun ajelee. Kyllä. Täältä löydettiin Karvanen kaveri ravintolasta. Joo. Otellaan ruokaa. Tuli siihen paijattavaksi. Tämän päivän menussa on pizza ja Kasviksia. retiisiä. Nyt on hieno kuljetuskalusto. Tällainen vähän kovemman luokan offroadi vähän. No löytyyhän täältä toinenkin vähän vanhempi kamino. Joo. Tää on vähän, tai seuraava koppa tosta meidän. Siistimmässä kunnossa kuin meidän. Mut se meidän on hienompi. Niin, oma on aina hieno. S10 pikappi. Kaikilla koristeilla. Tässä oli aika maukkaat äänet, kun sä ajeli tuossa kaupungin. Siellähän näyttäisi olevan ihan ahdinkin. Täällähän on oikein typhooni. Tällainen olisi kyllä listalla itselläkin, jos vaan olisi mahdollisuus. Niin. Onkohan tää aito, kun tuossa on katolla noin rivotukset, kun mun mielestä on aidossa typhoonissa, niin se on kyllä ihan sileä toi katto. Onko tää tehty laserista? Voin olla väärässä. Mun mielestä siinä ei pitäisi olla noita rivotuksia, että ne on vaan niinku blazerit. Nyt alkaa se olemaan nähty tää Haapsalon linnaosuus niin sanotusti, että huomenna olisi sitten se kiihdytyskisa. Ja sit joku monsterishowhan siellä taisi olla kanssa. Täytyy sinne mennä ajoissa, että pääsee sisään. Joo, sinne kuulemma saattaa olla 2 tunnin jonotusajat parkkipaikalle, että ehkä me mennään suoraan sinne eikä siihen letkaan, niin Niinpä. pääsee paremmin kuvaamaan sit systeemiä sitten. Nyt lähdetään autolle ja etsii iltapalaa ja sitten varmaan majoitukseen. Kyllä. Huomenna jatkuu. The next day. Se olisi viimeinen päivä Haapsalussa jäljellä ja ollaan menossa sinne vanhalle lentokentälle, missä on ne kiihdytyskilpailut ja ilmeisesti joku Monster Show. Joo. Tästä tullaan ihan hyvä päivä, sää näyttää ihan hienolta ja sitten kun päästään vielä illalla laivaan asti, että laakeri kestää, niin kaikki hyvin. Täällä ilmeisesti porukka ottaa sitä letkaa, mikä tulee tuolta linnalta, niin heiluttelevat kovasti ja katselevat minkälaisia autoja täällä on. Huhhuh, lämmin on. On, kyllä. Lähdetään katsoa mitä löytyy. Mennään vähän kattoo minkälaista kalustoa täällä on. Joo. On lämmityskäytöt jo menossa.
Täällä on joku pikku dragsteri. Mikäs muukaan kuin Turbo LS-moottori tietysti. Se on varmasti ihan vikkelä, jos se pitoa täällä saa. Niinpä. Sama linja Turbo LS. No niin, Jykä on jo täällä paikalla. Joo. Oot sä ajanut täällä aikaisemmin? Mä ekan kerran ajanut vuonna 2000. Niin, just tää vanha veteraani. Pari kertaa. Joo. Minkälainen se on niinku toi rata? Pidoltaan hyvä, mutta epätasainen. Joo. Se on, ne on sitä parannellut nyt aina joka talvi yrittää niin laatan sauvoja parantaa, mutta kyllä se edelleen on kuoppainen ja sit maalin jälkeen alkaa se tivoli, että sitä ei ole parannettu. Joo. Semmoinen rytke ja ryllinä, että riittää. Joo. Mut ihan pidoltaan se on hyvä. Täällä on ajettu niinku 6 aikaa. Okei, no se on jo ihan hyvin. Mutta tarvii olla rohkea, joka sellaiset tossa. Niin. Se on oikeasti niin katsoo niitä videoita, niin siinä on tekemistä. Joo. Koko raha edes. Mitäs tää menee? Onko tässä niinku jotain lajitteluja vai? Lajittelu, joo, siis 12-15 pitäisi alkaa. Sitten täällä on kuljettajakokous on ennen siitä, se on pakollinen. Sitten siellä on nimenhuolto, jos et ole kuljettajakokouksessa, niin sitten tajat. No se on ehkä ihan hyvä. Ja sitten 2 tuntia on niinku lajitteluaikaa. Täällä on mun käsittääkseni 2 ryhmää, eli me ajetaan tuossa, missä on 11,5 sekuntia indeksi, että sen alle ei saa ajaa pudotuskisassa. Ja taitaa olla niin, että 8 niin kuin lähempänä sitä niin pääsee kaavioon. Että siellä on 8 kaavioa mun mielestä. Voi olla, että on kuullut, en ole varma. Mutta kuitenkin, että siinä varmaan on kova tunku. Ja toivottavasti nyt suomalaiset ainakin pääsee mukaan. Niin, kyllä. Ja sitten tällä kertaa on niinku outlaw. Me ollaan yleensä aina, kun me ollaan täällä käyty, niin me ollaan pummattu itse, että niinku saadaan ajaa, vaikka on nopeampia autoja. Niin. Niissä ei ole sitten ollut mitään palkintoja, mutta nyt mun käsittääkseni on myös palkinto siinä niinku vapaassa luokassa. No niin. Täällähän on ollut aina hyvä silleen, mun mielestä oliko se 5 tai 6 000 dollaria tulee niinku palkintoa. Okei. Se on ihan huomattava sitten. Joo. Tai siis palkintopotti, eli voittaja saa 3000 ja olisiko sitten kakkonen 1500. Joo. No kuitenkin. No siis se on ihan reipasta, joo. Tämän matkan kustannukset maksaa, jos niin sattuu voittaa. Mutta joo, eikä ne rikki mitään hirveästi. Joo. Meillähän on toi on niin kuin vähän liian nopea toi auto tuohon 11,5, mutta täytyy katsoa miten sitä saa. Miten se on kulkenut parhaimmillaan? Vaparina 10,8. Okei, no se on aika hyvä. Kaasulla 10,2. Joo. Et se on 150 heppaa kaasua, mutta ne ei nyt ei ole käytössä. Joo. Ajatus olisi kokeilla alkuun silleen, että mä lähden 2 liikkeelle, niin katsotaan mihin se menee. Sitten jos se menee vielä liian kovaa, niin sitten täytyy ruveta pudottaa ennakkoon. Niin, joo, saa vähän helpommaksi hallinnan sitten siihen aikaan. Ja vaihtokierroksia tietysti, kun pystyisi jos vaihtaa jossain 5,5. Niin. Mutta se ei ole mitään käsitystä, mitä se tulee menemään. Joo. Sehän nähdään. Niin. Mites täällä on niinku nämä turvamääräykset, niin onko ne ihan niinku Suomessakin vai onko se vähän sinne päin? Joo, siis periaatteessa täällä on ihan samat säännöt kuin Suomessakin, paitsi tässä kisassa, kun tämä ei ole mikään virallinen kisa. Aivan, joo. Eli tää saa aika vapaasti ajaa kilpailuun. Joo. Mutta muuten ne on varsin tarkkoja, kun katsastaa. Joo. No ei mitään, tsemppiä. Tsemppiä. No nyt on tyylikäs kamina. Kyllä. Iso lohko ja veijondi päällä. Tässä on tää turvakaarihomma, just kun itsekin miettinyt, että jos joskus tekisi turvakaaret, niin ne olisi pakko vetää niinku tonne taakse. Niin. Mä luulen kyllä vähän, että meidän autoon niin ei laiteta kaaria siihen koskaan, kun ei se
varsinaisesti mikään kilpa-auto. 11,5 saa ajaa ilman kaaria, sitten täytyy laittaa. Siinä menee raja. Aika lähellä ollaan, joku 11,8 on mennyt. Joo. Siellä olisi monsteri-auto ajelu, lähdet kyytiin. No kyllä kovasti tekis mieli, eikä ole paha hintainen. Kyytiin vaan. Ei tuntunut missään. Mitä? Ei tuntunut missään. Ei tuntunut missään. Oli ihan sika hienoa. Noniin. Ois voinut kauemmin mennä vaan. Pääsit säkin nyt lavalle istumaan, kun eilen oli joka auton lavalla tuolla Niin. Haapsalussa. Olipa hieno kokemus. Joo. Mä vähän toivoin, että olisi ottanut oikein ilmaa tuosta hyppyristä. Niin mäkin toivoin. Mä luulen, että tolla jousituksella voisi tulla selkä kipeäksi äkkiä. Aivan, totta. Ei ole ihan siihen tehty tää vehje. Niinpä. Tää on ihan kiva, että ne on niinku katsomotkin oikein laitettu. Joo, on kyllä tosi kiva. Ei tarvi seisoskella koko päivää. Esimene startta lähtö. Autot jääkin ajon jälkeen tonne päähän ja sitten ne ajaa kaikki kerralla pois. No niin, Jykän ensimmäinen veto. Tosi pomppusen näköinen toi rata. Meillä on Ameerikan On kyllä, rauhasta joo. syta. Keltainen korvetti, niin lähtee lavasta ihan kunnolla. Vaikkakin baseerub Kemi LS. Sieltä tulee taas autot takaisin. Seepärast on need siia startiga lubatud. Aika pomppusen näköistä meininkiä toi on kyllä. On kyllä joo, ja aika liukas ilmeisesti toi pinta, että Varmaan irtoaa siinä pompussa se pito aika helposti. totta. Ei varmaan hirveästi enempää tai kovempaa vintiä ajaa kuin 11,5. Niinpä, ei varmaan. Tuossa oli noita kovempia vehkeitä, mutta eihän ne pystynyt vetämään kuin vähän alussa. Ja Niinpä. rullaa ne loput. Lajittelut ajettu ainakin Jykäpäässä kaavioon.
Siellä on nyt toi Crazy Stunt Show, niin mennään sitä katsomaan. Kuidas seda... Ja poisid muidugi armastavad ka auto külje peal käia. Miks mitte? Ega ma saan aru, kui ta kukuks alati ratastele, aga kurat, ta kipub ka teisele poole kukkuma vahel. Ja see ring on meil 90% tehtud. Stunttishow on nähty ja nyt alkaa eliminaattori. Meni lepikko. Ei tainnut osua mihinkään. Nyt tuleb meikä. Taisi selvitä säikähdys. Aga üks läheb edasi, teine läheb koju. Hoiavad mõlemad peal. Suomalaiset meni jatkoon ekalta runnilta Jykä ja sitten Dartti. Joo. Jeeppi otti punavalon Darttia vasten ja... Sai jo ulos. Niin joo, se. Tämä oli aika hurjan näköinen tilanne. Kyllä. Onneksi ei ilmeisesti sattunut kuitenkaan mitään. No ei, tosiaan se ajeli takaisin tosta. Ilmar Süvari siis paremal ajal oma Humblebee Mustangiga ja Jürgi Augi vasakul rajal Chrysleriga. Sieltä taisi tulla se Suomi-finaali. Kyllä, ihan tosi siistiä. Sitä ennen sieltä tulee joku Ja kiihdytysrekka näköjään seuraava. Ja nüüd siis superfinaal. Kes? Jürgi Augi võidab selle! Onneksi olkoon toisesta sijasta. Oli aika pomppusen näköistä meininkiä tuolla. Joo,
päivän eka veto oli sellainen, että rajoilla, että joutuiko nostaa, kun tuntui, että lähtee lapasesta. Mutta kaikki Joo. muut, niin auto meni suoraan, että ei mennyt silleen. Joo. Tuntui, että lähtee lapasesta. Niin. Joo. Se oli vähän hurjan näköinen se yksi veti tuonne lepikkoon asti. Joo, niin se korvetti meni. Joo. Onneksi siinä ei käynyt mitään. Niinpä. Mä menin viime vuonna samalla lailla, mutta se ei mennyt kuitenkaan tuonne nurtsille. Okei. Lähti sladia pois, keilat lenteli ihan samalla lailla. Joo. Se on, jos se pompauttaa, niin se äkkiä siinä sit lähtee kyllä. Joo, hieno homma. Kiva. Niin, joo. Mies tulee heti palkinto-olut kädessä. Onneksi olkoon. Hyvin vedetty. Joo, onnistui aika hyvin tämä. Sun taisi 3. lajittelu lähtö osuu just eikä melkein. Me ei Joo, nähty se oli sitä. 11.51. Joo. Ja sit sama toi niinku finaali oli silleen, että mä otin ihan varman päälle Joo. vihreä. No ei se oli 0.11 oli reaktio ja mutta Franssi otti paremman, se otti 0.06, niin sit mun piti Joo. ajaa vähän kovempaa Joo. ja sit varo, ettei kuitenkaan mene alle, niin se oli kans 11.51. Joo, ei joo, se ei siinä ollut paljon enää. kaukana ollut, että olisi mennyt liian kovaa. Joo. Ihan mahtavaa. Joo, oli kyllä hyvä kisa ja kaikkiaan niinku tosi jännä, kun alle 20 oli ero niinku eka ja viikan välillä, niin mistään lähdöstä ei voinut etukäteen tietää, miten päin se kääntyy. Kyllä. Normaalisti täällä on ollut silleen 12.4, se on sekunnin haitari, siinä on ne ekat kierrokset, jos on ollut kärkipäässä, niin pystynyt ajaa aika varma päällä, Niin, mutta niin. nyt ei niinku, nyt oli kova kisa. Oikein hyvä kisa. Joo, aika pompusen näköistä välillä oli kyllä se On meininki. se, joo, ei tällä olisi pystynyt edes ajaa täysin. Joo, ja näki noista kovemmista Joo, vehkeistä. se oli pakko koko ajan niinku himmaa. Mä katsoin vaan, että mä oon vastustaja edellä. Niin, joo. No yksi oli punavalo, siinä ei tarvinnut edes yrittää pudotuskierroksia, mutta eka kierroksena tolla, niin mä vaan katsoin, että mä oon pikkasen edellä. Joo. Hieno homma. Joo. Ei nyt muuta kuin nautit oluen ja... Kyllä. Sit pakkaa kotiin. Alright. No niin, kiitos. Ei mitään. Kyllähän mekin lähdetään nyt autolle ja vähitellen laivaa kohti. Kyllä, niin se vaan viikonloppu kääntyi päätökseen, mutta aika hieno päätös. Joo, tää oli kyllä upea. Ei satanut yhtään vettä eikä mitään. Ja kädet varmaan paloja naama, mutta ei se mitään. Se oli sen arvosta. Kyllä. Lähdetään kattoo vielä, kun auto on tallessa. Yes. Rekan perään. Sitten ettii istumapaikat jostain. Joo. Laiva on menossa Helsinkiin kohden ja auto on kyydissä. Ja... Reissu alkaa olla päätöksessä. Väsyneet matkustajat täällä. Sellainen reissu. Jos nyt ei tuossa Helsinki-Lahti välillä tapahdu yhtään mitään ihmeellistä autolle tai muuta, niin lähdetään varmaan sitten seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit videon ja laitahan tilaukseen se kanava. Se on moro. Moikka.